Mitä ihmettä? Miksi tää pitää tällaista ääntä? Kenenköhän tää arkku oikein on? Tää on vissiin lukossa. Missä mä oon? Onks mä taivaassa? Joka vuosi laaditaan tuhansia ämpärilistoja, jotka jäävät kuitenkin aina toteuttamatta. Nyt on sinun vuorosi yrittää. Tämä on eeppinen ämpärilista. Hauska läppä. Siis mikä tää paikka on? Mikä tää on? Haluatko saada arkun auki? Joo, todellakin. Saadaksesi oikean numerosarjan lukkoon, tulee sinun suorittaa 5 tehtävää ämpärilistalta. Oletko valmis? Joo, todellakin. Vitsi, mä haluan tän auki. Hyvä. Sinun tulee suorittaa tehtävät seuraavan 5 viikon kuluessa. Ne voivat ilmestyä mistä tahansa, ja niitä on mahdotonta suorittaa yksin. Kysyttävää. No joo, olis mulla kyllä... Kuules minusta pian. Onnea.